Eli tosiaan varmaan idea on se, että kun mä heitän tällaisen, niin hei, mut me voidaan kokeilla sellaista jotain juttua. Katokaa, kattokaa. Hei, mä hyppäsin. No joo, se, mä en ehtinyt näyttää sitä juttua. Nether. Hetkonen, mennäänkö me Netheriin? Vähäks nättiä. Mitäkää siellä? Sit pitäis osata tehdä vielä tuo Nether-portaali. Ei pitäis olla vaikee. Näin, näin ja näin. Ja mulla jäi jopa 4 ekstra palaa. Wow! Ehkä mä olisin voinut säästää ne ihan huviks. Noin, mennään sisään. Katsotaan mitä tapahtuu. Hello! Haha! Mennäänkö... Totta näin... Oho! Vähänkö nättiä, mä voin aloittaa mun oma maailma nyt. Woohoo! Mä voin tehdä vaikka mitä. Vaikka ja mitä. Woohoo! Hei! Mä saan vaikka kuin paljon... Oho, ups. Mitä jos hakkaava... Oho! Hei, vähänkö hienoa. En mä koskaan ajatellut. Mennäänpä vähän tonne päin, ettei pudota suoraan tehdä laavaa. Mut ootteks te koskaan ajatellut, että mitä jos te hakkaatte vaan suoraan... Ai ai! Hetkone, miksi mä kuolet tosta? Hetkone! What? Ongelma. Mun pitää keksiä joku toinen tapa kuolla. Mä luulen, mä voin kuolla silleen, mä niin, tota, noin, laavaa vaan tota noin. Niin. Jaa. Mikä on mun nyt niinku tarkoitus tässä elämässä? Mikä on... Oh, ei ku joo! Hei mä tiedän. Mä keksin. Paitsi se voi olla aika vaikea toteuttaa, mut kokeillaan. Eli... Me tehdään niin, että me rikotaan tää portaali, ja sen jälkeen mennään asettaa sen jonnekin kauas pois. Eikö se kuulostaisi niinku... Se on aina mikä mulla tulee mieleen. Sen jälkeen mä... Tulee joku uusi portaali ilmeisesti jonnekin, ja sit niin mä kuolen sillä tavalla. Eiks... Tälle... Joo. Tää on pakko olla. Ei oo muita keinoja. Tosta noin. Noin. Ja... 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja... Noin, ja sit kun mä menen tänne, niin nyt mä ymmärtääkseni sinne tulee se uusi Nether-portaali, Sima on jossain ihan random paikassa, Sima vaan hypään pois. Eiks niin? Joo. Hienoa. Mahtavaa. Wuhuu! Mä onnistuin! Itse mulla kesti kauan tajuta toi. Hetkonen. Mä jo luulin, että siinä taas tapahtui joku bugi, et se ei aio kuolla mulle. Okei. Okay. Number 11. Täällä on todennäköisesti näitä. Mihin mä käytän aivan? Mä ihmettelin, mihin mä käytän näitä, mutta... Eli sitten tosiaan, mun Let's Play maailmassakin, sit kun mä sanoin, että enderpearlei tarpeeksi, 12 näköjään riittää, koska niitä on 12, se on hyvä tietää. Mä sain just muutaman jossain vaiheessa ja silleen. Sitten mun pitää kerätä noit Blaze Rodeja, ja sen jälkeen mä saan tehty niistä näitä, ja nää on niitä, mitä saa asetettua näihin. Paitsi, että siinä on se juttu sitten, että tosiaan noit enderpearlei, eikö näitä itse asiassa käytetään siihen, että löydetään se end-portaali. Joten pitää katsoa, mitä me tehdään. Mutta hypätään sisään tänne, näin. Tervetuloa Endiin. Mennään... Ender Dragon voi tappaa meidän. Mennään katsomaan, missä me ollaan. Me ollaan jossain syvällä täällä. Niin mä en tiedä, miksi mä pelaan silleen, mulla olisi muka kauhea kiire tällä hetkellä. Mutta... Eikä se haittaa, vaikka mä kuulostan kiireiseltä. Vai haittaa... AAAAAH! Vitsi, mä saikani jo sairaasti! Mä en odottanut, että se tulee vielä mun kimppuun. No niin, nyt sä saat... Miksi sä sä tehnyt muuten yhtä damakea? Älä sano mulla taas joku resistanse. Hetkonen. Tekeeks toi muuhun damakea? Hyökkää muuhun! Hei, hollo! Miksi mulla on resistanse tällä hetkellä? Tää on muuten eka kerta, kun mä... No okei. Okay. Joskus jossain kreatiivissa on ollut, mut mä en oo koskaan ollut endissä. Mä en oo koskaan päässyt survival maailmassa endiin. Ja nyt olisi tarkoitus sit jossain vaiheessa päästä sinne. Jaa, me tiputtiin. Jee! Yeah. Mut toi resistanse nyt hämäs mua. Eihän mulla enää ole resistanse. Ei, okei. Okay. Archer accident. Hetkonen. Aha! Okei, okay. Mulla on bow ja mulla on arrow. Ja tää on taso 12. Kuinka tässä oli taso? 30, okei. Okay. Eli... okei, okay, onneksi tässä on. Eli... Ammutaan itsemme alas. Mä ajattelin, että mä feilasin taas, että mun pitäisi saada toi, mutta eipä tietenkään. Hop, vielä yksi kerta, ja se oli siinä. Yes, hyvä! Hei, me saatiin pisteitä 14. Mun mielestä meillä on ollut aikaisemmin vaan 10. Hunger. Okei, okay. Potion of hunger. Okei, okay, mä oletan, että mun pitää juoda tälle. Sitten mulla alkaa tulee nälkä. Okei. Okay. this might take a while.
Mä oon kärsinyt jo tarpeeksi. Adam kuolla. Mä en enää halua olla täällä. Tää nälkä. Se on vaan piinaa mua. Anna mun lähteä. Mä en enää kestä. Jaha! Ei siinä mennyt kun mä pari tuntia. Noniin. Jatketaan. Ender Pearl. Okei, no niin, nyt me päästään vihdoin käyttämään näitä. Eli tosiaan varmaan idea on se, että kun mä heitän tällaisen, niin hei, mut me voidaan kokeilla sellaista jotain juttua. Kattokaa. Hei, mä hyppäsin. No joo, se, mä en ehtinyt näyttää sitä juttua, mutta jos sä edet ylöspäin noita Ender Pearlia, niin sä voit pystyt menemään tota noin, niin, lattian läpi. Se on joku bugisysteemi, jos niitä heittää monta kerrallaan. Mutta ei mitään, mä kuolin taas vaihteeksi. Potions. Mut tosiaan tossa oli tarkoitus varmaan tota noin, niin tappaa itsensä niin, että heittää ja sitten menettää pikkuhiljaa HP. Mikä tää on? Täytyykö mä laittaa hattu päähän? Ja miksi? Mining fatigue? What? Älä nyt sanoi mun piti hetkinen, what? Oliks tää joku juttu, et... Hetkinen. Pitiinkö mun oikeesti hakata? Ei. Voinko mä edes hakata näitä? Siis pit... Oliko ne niinku... Onks nää erilaisia osa? Joo, okei, nää on erilaisia osa. Huh. Mä en ollut, että tässä oli idea, mun pitää hakata itteni tota noin... läpi tuolta noin, mut ei. Okei, okay. Noin. Haha! Killed by magic. No seppä kelpaa. Mä jo oletin, että huh. Suffocate. No niin, me päästään vihdoin tekemään tää, mitä mä mainitsin jo aikaisemmin. Hypätään tänne sisään ja heitetään tällaisia pari. Hoppaa. Ja wapaa. Ja it's time to go. Tässä kestää yllättävän kauan silloin, kun tää niinku, oikein odottaa sitä kuolemista. Mut sit jos sä oot niinku, itse pelissä, jossain Let's Play, tai jossain ihan normi survival maailmassa, ja sit kun sulla tapahtuu tollanen, niin sä vaan oot silleen, aah, mitä tapahtuu, ja sit sä kuolet siihen. Niinku, mikä tää oli? What to do? Konen, what to do? Mä luulen, että mun pitää painaa what to do nappulaa. Tell me, what to do? You got trolled. Witchery. Pitäisikö mun osata tehdä potione? Ja saanko mä taas laittaa tän hienon hatun päähän? Woohoo! Mä oon taas noita, kattakaa. Siinä mä olen. Woohoo! Mä oon noita, koska mulla on kaikkea hienoa. Tuolla tuo. Mikäs tuo on? Vettä, okei. Okay. Me tarvitaan aluksi vesipulloi, sen verran mä tiedän. Ja me tehdään meille aluksi tota noin, niin... Eiku hetkonen, voidaanko me tehdä suoraan vaan tällä jotain? Haluan kokeilla. Tästä tulee Poison of Weakness. Okei, no sille ei päästä pitkälle. Okei, eli sitten uusi yritys. Me pitääkin ottaa uudestaan vettä. Mä luulen, että sit tulee tämä tii. Katsotaan, noin. Ja sen jälkeen me tehdään Netherwartti. Jolloin siitä tulee weird something. En mä muista mikä se on. Mut kuitenkin joku outo potioni. Sit meitetään tätä. Miten siitä tulee sit joku muu. Mä en oikein tiedä mikä. Ja sit mä luulen meitetään toi, jolloin se kääntää sen päälaille ja sen koko efekti. Katotaan mitä käy. Nyt meillä on tällä hetkellä awkward potion. Okei. Okay. Ja sit mun mielestä nää on molemmat sellaisia vaan, että tää pidentää se ikää ehkä ja... Potion of Healing, okei. Ja sit kun heitetään toinen, se on Potion of Harming, okei. Eli me saadaan nytten... Potion of Harming? Okay. Joo, insta damage, no niin. Ja sit mun mielestä tää vielä kaksinkertaistaa se efektin todennäköisesti. Katsotaan, onnistutaanko tässä vai joudutaanko me lähteä uudestaan näiden vesipullojen kanssa tekemään jotain. Katsotaan, sieltä tulee... Jee, yeah, okei, okay. Insta damage 2. Ja mun mielestä toi gunpowder vaikuttava siihen, että tota, niin me saatais tota... splash potion siitä, mutta sitä me nyt ei tarvita. Eli me kuoltiin. Hei, kiitos kun katsoit tämän video. Jos tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkää-nappulaa. Ja jos haluat jatkaa mun videoiden katteluun, niin ruudulla vasemmalla on video, mikä on suosittelutu just sulle. Ja oikealta sä löydät seuraavan videon tästä sarjasta, jos sellainen on jo julkaistu. Mut ei mulla muuta tällä kertaa. Se on moikka.